Hyvää iltaa! Tällä viikolla erikoisissa vehkeissä haastattelemme Arskaa, jolla on todella kiusallinen ongelma. Jahas, mitäs täältä löytyy se? Mikäs sinä olet miehiäsi? Minä oon perse, Arska. Jaa, mites Arskan naisasiat? No, aika heikolla hapella. No, tosi pieni kikkeli. Naisten kanssa ongelmia, kun ei taho saa. Joo. Mikset Virossa kävis? Siellä on halpoja huoria. Joo, minä yritin sitä hommalla. Ei ne ruvennut panemaan. Sanoi, että mieluummin vaikka haravan vartta kuin tuommoista makaronimössöä. Joo. Etkä sä homo oo? En minä homo virallisesti. Mä vähän kaikki ruokane. Kissakin jos kiinni saa. Joo. Ootko nää pillua koskaan nähnytkään? No kyllä minä oon lehtiä aika aktiivisesti lukenut. Kyllä minä pillun tunnustan, jos luonnossa näin. No ootko edes liveenä? Joo, näin minä, kun synnyin. Siinä oli kyllä pientä häslinkiä, kun ei minä sitä pitkään kerennyt ihastella, kun vietiin pois. Sen koomien on nähnyt. Just. No niin, kiitosta. Ensi jaksossa haastattelemme naista, jolla oli liian tiukka pillu. Ensi viikkoon.